Oi vitun 16 saatana. Mopoajelu tähän Mikkelissä. Ketjut kaksinkerroin, pyörimisanturi paskaksi, sivuposki paskaksi. Näin poispäin. Päivää. Saatana. Kyllä, mopoajelut kuule loppu tähän nyt. Mikä menikö rikki? Se meni rikki. Mikä siinä meni rikki? Pyörimisanturi ja sivuposki. Moi paska. Liian venyneet ketjut, paska eturatas. No sillain nyt kävi saatana. LPC, laatua koko rahalla.